Tänään on taas mielenkiintoinen laji vuorossa, kun pitäisi ottaa yksi ehkä brutaaleimmista juoksumatkoista. Me ollaan täällä Laura Rosilan kanssa ja vedetään sen 800 treeni tänään. Niin mitäs meillä olisi oikein luvassa? No tänään on tämmönen aika klassinen 800 juoksijan treeni. Toki nyt eletään kisakautta, eli treenit on vähän ehkä erilaisia kuin sit siellä treenikaudella. Mutta meillä on 2x600, 2x400, 3x300 ja 4x200. Ja vähän sille kiihtyvillä vauhdeilla. Joo, mä näin ne vauhdit ja ne näytti aika kovilta jo, että katsotaan pysyykö me tänään perässä ollenkaan. Mä olin just sanomassa, että joo, että tänään on semmonen niinku vähän kisavauhtia hitaammat vauhdit, että paitsi ne kakkoset, ne on kisavauhtia, mutta niinku, et tavallaan helppo treeni, mutta joo, määrää on paljon ja kyllä mä tiedän, että mullakin tulee tuntua toi. No niin, kohta nähdään, onko se helppo treeni vai ei. Mut miten ihmeessä sä oot päätynyt tähän lajiin? Joo, mullahan on vähän tämmönen epätyypillinen. Mä aloitin siis 3 vuotta sitten 27-vuotiaana. Mä oon nyt siis 30 ja lähti oikeastaan vähän semmosesta, niin että mä sanoin mun yhdelle silloiselle kollegalle, joka oli entinen kestävyysjuoksija, että vitsi, että kun mä oon aina vähän niin kuin haaveillut, että mä kisaisin radalla, mutta enhän mä enää voi. Että olin mä siinä aikaan niin harrastellut juoksua ja käynyt puolimaratonia 10 tällaista näin, mutta enhän mä tonne radalle. Mä oon niin vanha jo, että pitäisi olla yleisurheilutausta ja nuoresta asti tehnyt. Ja hän oli, että no ei missään nimessä, että jos sä haluat, niin me lähdetään tekemään. Ja hän lähti mua sit valmentaa. Ja sitten mä olin vuodessa aika lailla jo SM-tasolla ja tässä sitä ollaan. No niin, ei kai sit muuta kuin ruvetaan hommiin. Mistä sun treenit yleensä lähtee liikkeelle? Treenit lähtee liikkeelle alkuverkalla eli hölkällä, semmonen 2 kilsaa yleensä. Sitten sen jälkeen mä teen muutamia venyttelyjä, availuja, vähän aktivointeja ehkä kuminauhoilla ja sitten koordinaatioharjoitteita ja niistä me lähdetään nyt sit liikkeelle, eiks vaan? Kyllä. Ja sitten vielä ennen kuin lähdetään, niin mikä on sun 800 ennätys? 2 minuuttia ja 10 sekuntia on nyt tällä hetkellä ennätys ja toivottavasti menisi pian sinne alle 20. No niin. Eli siitä tietää tiukka treeni tulossa. Joo. No niin, hyvä. Lähdetään vähän vaan availemaan, otetaan sieltä vastakkainen käsi ja jalka aina joka 3. Mä teen yleensä tämmöiset muutamat vähän niin kuin avaavat kordit alkuun ja sitten mä lähden tekemään ihan niitä tekniikka-drillejä. Joo. Hyvä, sitten on vielä toinen. Täältä takareiden pyyhkäisy. Ja käydään pyyhkäisee tuolta jalan päältä. Rento. Eli aika tyypillisiä kaikkiin muihinkin juoksulajeihin. Joo, kyllä. Ja mikä on tärkeää, niin just se, että oikeasti tekee kunnon alkulämmittelyt, koska kyllä se juoksu vaan tuntuu paljon helpommalta ja paremmalta, kun on kroppa auki ja valmis siihen. Mites sä? Teet sä yleensä jotain niinku? Mitä enemmän ikää tulee, niin sitä enemmän tarvii sitä niin, lämpöä. Sen on huomannut, että silloin vielä sanotaan niinku parikymppisenä se oli vaan radalle ja saman tien lenkkarit jalkaan ja mentiin, mutta nyt huomaa, että se on niinku pakko ottaa, jos haluat, että paikat pysyy kunnossa. Joo, se on kyllä. Sitten lähdetään tekemään polvennostokävely. Eli rullataan tuolta kantapäältä päkiälle, ihan pieni pito tuolla ylhäällä. Ja sitten aina nämä juoksukädet, eli vastakkainen käsi ja jalka siellä. Tää on yksi mun lemppareista, jotenkin aktivoi hyvin. Vähän pohjetta ja tasapainoa ja keskivartaloa. Eli jonkun verran oot kuitenkin tehnyt jotain tällaisia. No siis sanotaan, että en ole itekseen tehnyt, mutta sit jos on joku treeni ollut, että joku ohjannut, että aika harvoin. Mut futisaikoina joo, silloin niin, tuli totta. tehtyä vähän samantyyppisiä. Joo. Otetaan sitten ihan peruspäki ja hyppely. Eli pysytään täällä korkealla ja mahdollisimman nopea kosketus ja pieni hyppely. Toi on semmonen kordi, että yleensä jos toi tuntuu huonolta, niin sit tietää, että on väsynyt päivä, kun tossa pitää olla jotenkin niin kuitenkin terve, vaikka se on pieni liike. Niin musta tuntuu, että mä tossa ite aina tunnen, että okei, nyt on hyvä päivä, tai nyt on vähän väsyneempi päivä. Nyt tuntuu hyvältä. Nyt tuntuu hyvältä, okei. Joo, tänään tuntuu hyvältä. Toivotaan, että riittää tänään paukut. Sitten otetaan tämmönen vaihtohyppely. Eli aina toinen jalka nousee, nilkka työntää tuolla sua vähän eteenpäin. Ja käsi. Lähteekö? Sitten koordinaatio. Mä tuun näyttää. Just, eli jalat osuu samaan aikaan. Just noin, yes! Ja sieltä. Joo. Just, hyvä. Hetki piti kelata, että mitä tässä oikein tapahtuu. Kyllä. Kuinka paljon treenistä on yleensä tätä ja sitten muita osioita? Mulla menee kyllä alkuverkkaan niinku hölkkä, availut, aktivoinnit ja koordit. Mulla menee kuin 40 minuuttia yleensä. Ja paljon sit tulee sitä? Ja sit vetoihin menee se puolesta tunnista kans johonkin 40 minuuttia. Niin, että on vähintään niinku yhtä tärkeä kuin se itse treeni. Tosi tärkeä. Sitten mä teen näiden kordien jälkeen yleensä vielä semmoset avausvedot, että mä vähän niinku ylivauhtia juoksen, että tavallaan avaa sitä kroppaa. Niin kyllä se on niin tärkeä, että se kulkee se treeni. Joo.
ilman näitä ei pysty. Ja, Hyvä. kyllä. Sitten otetaan tämmönen kuin A-skip, eli täältä. Eli sä hyppäät aina 2 kertaa jalan päällä ja polvinahteen nousee. Mä näytän sulle vielä. Joo. Eli tavallaan sä voit hyppiä täällä Niin. ja sit 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Eli sulla tulee aina 2 hyppyä. Ja toisella hypyllä jalat kohtaa ja vaihtaa. Joo. 1, 2, 1, 2. Eli ajattelet ylöspäin. 1, 2, ylös, ylös. Joo, just se joka toinen. Tässä niinku pitäisi olla jotain koordinaatiota samassa. Joo, eli oikea, vasen. Oikea, vasen. Eli koko ajan aina hypit siellä maassa. Just noin! Okei. Okay. Joo, oikea ylös ja alas ja vasen alas. Jes, oikea, vasen noin! Hyvä! Okei. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jes! Hyvä! Aha. Ja sen aina huomaa, kun mäkin jonkun verran vedän juoksureenejä, että ei nää ole niin helppoja. Niin. Itselle ne tuntuu, mutta ei ne sit oo. Et ne kyllä vaatii sitä harjoittelua, mutta sit kun ne klikkaa, niin mä lupaan, että sullakin lähtee kyllä sieltä. Joo, kyllä tässä niinku tuntuu just siltä, että pitäisi hetki kelata, että mitä Eiks tässä vaan? nyt tapahtuu Joo. ja sit mennä. Niin. Joo, mennään toi vielä uudestaan, kun sä sait nyt siitä vähän kieli. Mitä siellä tapahtui oli se, että nostan, lasken, nostan, lasken, nostan, lasken. Okei. Sä hyppäät aina 2 kertaa. Just! Yes! Nyt lähti! 2. Okei. 1. Hyvä 2. Okei. Yes! Ja nyt jatkat. Sitten ne kädet vielä. ne tulee ensi kerralla. Joo. Liian monta asiaa. Joo, mä tiedän. Tapahtuu samaan Ja sit se aikaan. on just kun ne jalat saa, sit on silleen, että ne kädet on näin, mutta sitten pitäisi saada ne juoksukädet sinne mukaan. Joo. Haluatko tehdä ton vielä kerran? Noniin. No, nää voi olla vähän haastavia, mutta lähdetään kokeilemaan. Mä teen Joo. nyt mun normikoordintti, pääset No, mukaan. Mä tuon sen, kun... Seuraavaksi mä teen 1 jalan polvennoston. Eli käytännössä mitä tapahtuu, niin vaan toinen jalka tekee polvennostoa. Tuolta. Tää ei tee mitään, se on vaan tuolla ponnaa vastaan. Eli ajattele oikealla vaan. Just voit lähteä vähän niinku tekemään polvennosto molemmilla. Yes. Ja sit ajattelet, että oikea vaan tekee. Vasen pysyy suorana. Hyvä! Okei. Just näin! Loistavaa! Pam! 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 Toi asento ei oo millään tavalla semmonen Joo. hyvä, kun se pitäisi olla, että Joo. se on niinku lyhistyy vaan kasaan. Ja, Kyllä. et, hieman erinäköistä varmaan siellä kamerallakin nämä meidän hyppimiset. Ei se mitään, mutta tiiäksä, se on vaan näitä tekemällä myös, kun se kehittyy. Ja kyllä nää sit siirtyy sinne juoksuun, kun näitä vaan tekee ja jaksaa vähän nähdä vaivaa. Ja kun sä hiffaat ton jalkatyön, niin sittenhän sä pystyt keskittyä vielä niin mitä täällä tapahtuu. Et samoin kuin juostessa, niin tää pakettihan pitäisi olla niin tiukkana ja hyvässä ryhdissä ja sit sun tukipiste, niin sama noissa. Just! Kysy sieltä. Joo. Loistavaa. Eli sama, mutta nytten tuli se pakarajuoksu, ja mitä pakarajuoksu tapahtuu, niin sehän on niinku tää. Eli polvennosto on tää, ja juostessahan se askelhan menee niin, että eka tulee polvennosto, sitten tulee kuopasu ja sittenhän tulee pakara, koska se jalka pyörii näin. Niin se on niinku näiden pointti, että tavallaan työstetään sitä tässä. Eli nyt sama, mutta tulee tuolta pakaran kautta. Otetaan polvennostojuoksu vähän silleen kiihtyvänä niin kauan, että se kiihtyy, että sä haluat lähteä juoksemaan ja vähän juostaa siihen päälle. Joo. Nämä on mun sellaisia ehkä ihan lemppareita tähän loppuun, koska sit se siirtyy sinne juoksuun tavallaan ylikorostettu hyvä asento esim. Polvennostojuoksussa. Eli lähdetään tekemään rauhassa polvennostojuoksua. Vähän kiihdytetään. Ja sit siirtyy. Hyvä erolla. Ja onhan nämä koodit niinku tietyllä tavalla myös sellaista aivojumppaa. Niin. Että se teki tosi hyvää meille. Ja kyllä ne sit siirtyy sinne juoksuun. Niin ja sit kun sä joudut tolleen vähän ylikorostetusti tekee, niin sit tavallaan siinä juoksussa kun alkaa väsyä, niin on vähän sama homma, että sä joudut käyttää enemmän efforttia siihen, että saisit pidettyä se asennon. Just se. Ja siksi just toi on se pointti, että tavallaan, koska nämä on haastavia nämä harjoitteet, niin me joudutaan tekemään tosi paljon töitä täältä tukipisteestä, että se pysyy ylhäällä, se on vahva. Niin just toi, että sit se siirtyy sinne juoksuun kyllä aika automaattisestikin. Joo. Kun näitä vaan jaksaa tehdä, sehän se. Näiden pointti
on just se, että no ylipäätään vähän juostaan alle ennen kuin juostaan ne vedot. Se on ihan siitä syystä, että ne vedot oikeasti tuntuu vähän helpommilta, kun sä oot juossut sinne alle jo pari lyhyttä, aika terävää vetoa, niin sit se vetovauhti tuntuu aika helpolta, kun ollaan menty vähän ylivauhtia. Mutta nämä on kuitenkin rentoja, että nämä ei ole täysiä. Mutta mä juoksen itse yleensä sellaisia 80-siä, 100-siä. Voidaan ottaa, vaikka ei nyt ole niin väliä, voidaan ottaa tästä silleen, että lähdetään rennosti rullaan ja tonne ihan maalille asti. Ja nämä voi tehdä silleen vähän kiihtyvänä, että lähtee rauhassa, sit pikkuhiljaa kiihdyttää ja rullaa loppuun. Joo, okei. Hyvä, sit vaan mennään. Mennään. Ja sit se on noissa kisoissa se niinku, oikeesti se henkinen lataus. Et meidänkin laji se on oikeesti tosi räväkkä ja se on taktista ja se on vähän myös semmoista mind gamea, että tiedätkö et annat sä sen toisen niin vähän niin kuin voittaa sut henkisesti vai et ja niin kuin, tiedätkö, niin siinä on tosi paljon sellaista myös, että kyllä se väsyttää, että sä jatkuvasti niin kuin mietit ja tiedät, että nyt tulee kisa ja nyt on tää kisa ja sit sä palaudut siitä ja taas uudestaan. Niin onhan se mikä kisa tahansa, kun sä vetää itsesi niinku ihan piippuun, niin sit siinä on se, että kyllä se henkisestikin vie aika kauan, että sä palaudut siitä, jos vetää ihan äärirajoille. Joo. Ja sit kun tuntuu, että oli se pääkisa, niin sit sen jälkeen on ollut ihan silleen niin. Huhhuh. Niin, missä mun piikkarit. Niin. Mutta se on hyvä, sit mulla on selitys ainakin, että miksi mä jäin. Älä, just näin. Se on aina hyvä. Niin. Pitää olla joku, ettei ihan sit oo silleen, että no ei vaan jaksanut. Niin. Mutta en mä tiedä, mulla on jotenkin sellainen fiilis, että sä tulet kyllä pärjää ihan hyvin. No siis, en tiedä, en oo juossut siis satunnaisia lenkkejä nyt kesällä, mutta luulen, että vähän joutuu puristaa. Että. Joo, kyllä se sit. Ja sit kun noita tulee paljon, niin siinähän se onkin, että sitä itsekin aina niin pitää muistaa, että ne on pakko malttaa ne ekat vedot, koska sit se kyllä tulee se seinä vastaan, jos sä lähet liikaa keuliin niissä. Et niinku, siksi ne vauhdit on siellä, että niitä niinku noudatetaan, ettei lähdetä ekaa vetoa täysin. Kyllä. Et se on. Pätee aika moneen muuhunkin lajiin. Juuri näin. Miksi siellä on painonnostuspainot. Ja se tässä onkin mielenkiintoista nähdä nyt, että millainen tämä itse treeni on, koska ne treenitkin pitää olla varmaan aika tiukkoja, että sitten niin kuin tulee sitä kisakondista nimenomaan siihen niin kuin lajinomaista. Jep. Joo, ja varsinkin siis silloin keväällä alkukesästä ne on niinku, ne tuntuu tosi tiukolta, koska sä et ihan oo vielä siinä kunnossa. Et nythän mä kuitenkin oon siinä kunnossa tietyllä tavalla ja ei sitä tässä vaiheessa enää niinku paranneta sitä kuntoa, että sitä ylläpidetään. Niin näähän on sellaisia tällä hetkellä, ei nää mitään ihan niinku nautintoa oo, mutta nää on helpompia huomattavasti kuin vaikka ne kevään ekat kovat treenit. Joo, mutta onko se sitten niinku kuitenkin, oliko ne vielä vauhdillisesti paljon kovempia vai oliko se vaan niin, että nyt on niin paljon kovemmassa kunnossa, että ne tuntuu helpommalta? Nimenomaan jälkimmäinen, että ei ne vauhdit ihan hirveästi ole muuttunut. Joo. Sä pääsit nauttimaan nyt vaan kyydistä tänään. Niin. Mehän reenataan aika paljon silleen, että vedetään niinku puoliksi. Et jos mulla on joku juoksijakaveri, niin mä vedän osan ja hän vetää osan. Ja tälleen, että molemmat pääsee tavallaan juoksemaan peesissä. Niin okei. Sit, are you ready? Mä oon valmis. Ja sitten. Se oli tasan 1.55. Sulla oli mulla oli 1.54, mutta ei se mitään. No aika hyvin. Sä tunnet sen vauhdin. Et mulle ei ollut mitään käsitystä, että mitä vauhtia me mennään. Alkuun oli silleen, että ei tähän helppoa ja kivaa ja 200 jälkeen oli silleen, että ei tää olekaan enää helppoa. Joo, kyllä. Ja voi kun näitä olisikin vaan yksi. Musta tuntuu, että aina kun on joku 2-4 600, niin ne kyllä alkaa tuntua. Että onneksi teitä on vaan 2, sanotaan näin. Joo. Että itelläkin kyllä nämä on mulle niinku haastavin veto 600. Varsinkin kun ne on kovia, niin ne on niinku vaikeita. Et niissä kyllä joutuu taistelemaan. Niin se alkaa olla niin lähellä jo niin. 800. Jep.
Ja sit se on kuitenkin treeni on aina niin eri kuin kisassa sulla se ekstra lataus ja kaikki kyllä. ei satu yhtään niin paljon kuin treeneissä kaikki. Jep. Seuraatko sä mitenkään sykkeet tai muuta tossa? Niin En mä hirveästi edes kerkee, mä katson enemmän aikaa. Niin. Mutta kyllä totta kai välillä vähän kattoo. Joo, enemmän vaan fiiliksen mukaan. Fiiliksellä joo. Et kyllähän tässä syke nousee aina. Et se on vähän enemmän just palautusaikaa ja sit tossa vedon aikaa mä katson just, että väliajat on oikein ja näin. Sitten lähtee jo toinen. Alright. Sitten mennään. Valmiina? Jep. Ja hop. Hidastus joutui huutelemaan noille ja väistä. Se oli jo huomattavasti vaikea. Joo. Mut tää loppu tähän. Joo. It looks like you are a little bit in struggle. Just a little bit. Onko sulla mitään niinku semmoista, että miltä tommonen pitäisi tuntua? No, ton pitäisi olla semi-helppo vielä. Ja niin toi niinku olikin, koska mä huomaan, että mä alan nyt jo palautua. Et ei tullut happoa ja niinku semmonen, että hengästyy, mutta et mun ei tarvitse jäädä nojailemaan polviin. Joo. Et se on niinku ton vauhti siis 600 siis mulle se semmonen, että siltä se pitäisi tuntua ohjenuora. No noin 40 on sit jo vähän kovempia, että ne alkaa olla jo niinku muutama sekunti hitaampaa kuin mun kisavauhti. Joo. Et ne alkaa kyllä sit olemaan jo niinku selkeästi kovempia. Et ne varmasti tuntuu, sanotaan näin. Onko sä koskaan miettinyt mitään muita matkoja? No sitä 1500 mä alan nyt juokseen myös. Että mä juoksin nyt ekan tänä kesänä vähän silleen testimielessä. Ja se oli siis ihan liian hidas, että mä vähän juoksin sen silleen vaan läpi. Että mä halusin tietää mitä se on ja otin sille aika varman päälle. Niin nyt sit ensi kesänä sitäkin sit enemmän. Et koska se on kuitenkin, mä oon kuitenkin enemmän nopeus kuin kesto. Niinku, vaikka mä en oo supernopeakaan, mutta mä oon enemmän nopeuden kautta kuitenkin sille kasille kuin keston kautta. Niin nyt se tonni vitonen sitten, kun sit se alkaa kulkea, niin sehän tuo sit sitä kestoa siihen kasillekin. Niin se on ehdottomasti se mun kehityskohde. Eli tää ei ollut tarpeeksi brutaalia tää 800, niin yksi vielä melkein mailille. Vähän vajaa maili. Kyllä. No ei, mutta sehän riippuu ihan siitä, että minkä tyylinen on niinku ominaisuuksilta. Et jos on enemmän kestävyysominaisuuksia, niin se saattaa itse asiassa olla paljon kivempaa, mitä pidemmälle se menee. Näin. Kyllä. Itellä ainakin niinku kaikki siitä 400 sen jälkeen alkaa tuntua pahalta. Kyllä. Mut se on taas riippuu mihin vertaa. Niin jos taas tuolla CrossFit-kentillä on, niin sit se on taas eri juttu, kun se muut crossfittajia vastaan juoksee, niin sitten on yleensä ihan ok itseluottamus niihin, mutta tai muutenkin pitkiin vetoihin, mutta sitten huomaa, että jos on oikeasti jonkun kestävyysurheilijan kaa, niin sitten siinä tulee niinku ne rajat aika nopeasti vastaan. Kyllä, joo, mutta ei silti näitä treenejä kuka tahansa voi vetää, että se, että sä selviit tänään tästä läpi, niin se on jo kova juttu kyllä. Se oli vasta 2 ekaa vetoa. Niin, mutta mä oon kato luottavainen. Mulla on luottoa suhun. Kyllä tää tästä. Onneksi meillä on pitkä palautus, tässä saa ottaa ihan easy. Miten paljon tossa sit on niinku semmoista taktikointia, kun se on kuitenkin niinku kisa, mikä aina juostaan sille eri porukalla, niin sama niinku matka, mutta kuitenkin se riippuu ketä siellä on vastassa ja millä vauhdilla lähdetään, niin mitä kaikkea siinä niinku pitää ottaa huomioon se itse kisavedossa? Tosi paljon taktiikkaa, 800 metriä ja 1500 metriä on, että just kun tosiaan juostaan samalla radalla, niin siinähän tapahtuu se, että sit just joku lähtee vetämään ja sit se on aina se, että kuka lähtee vetämään, mitä vauhtia, jos meillä ei ole jänistä eli tämmöistä niinku vauhdittajaa kisassa, niin jollekinhan se tulee se rooli ja se riippuu sit tosi paljon siitä, että sit jos sä vähän niinku myönnyt siihen vauhtiin, mitä se lähtee vetämään, niin sit tavallaan
sit sun pitää tiedostaa, että no nyt tää eka kierros sit oli vaikka mulle liian hidas, jos mä tavallaan en lähtenyt sit itse vetämään. Et siinä on tosi paljon tollasta ja niin kuin katsotaan kyllä väliaikoja, mä pyydän yleensä, mullekin huudetaan niitä, että mä tiedän missä vauhdissa mä oon, koska ei sitä kisas hahmota yhtään sitten. Et sit kun mennään ja tiedät sä adrenaliini, niin näin, että on se tosi paljon taktiikkaa ja että missä vaiheessa meet ohi. Kaarteessa ei lähtökohtaisesti kannata ohittaa, koska siellä on niin kuin paljon pidempi matka, että sä joudut kiertämään ulkokautta. Et tosi paljon, tosi paljon. Joo. Kuinka paljon, osaat sä yhtään sanoa, että kuinka paljon nopeampi sä oot, jos sä saisit juosta jonkun vähän kovempi kuntoisen ihan peesissä, joka niinku olisi sulla jäniksenä sen 800 versus se, että sä itse joudut yksin vetämään, niin kuinka monta sekuntia tai... Huomattavasti. Voidaan puhua niinku jopa 4 sekunnista tollasessa. Riippuu päivästä. Jos on hyvä päivä, mä vedän yksin, niin kyllä mä pystyn aika kovaa vetää. Mutta kyllä se on niinku muutamia sekunteja voi olla parhaimmillaan. Et se on tosi iso ero. Niin. Et siksi olisi tosi tärkeää munkin päästä niihin koviin kisoihin, koska vaikka mä roikkusin siellä viimeisenä mukana, niin se on silti kovempaa kuin se, että mä pääsen semmoisiin kisoihin, missä kaikki on niinku about juossut samaa ja vähän niinku ei kukaan lähde vetää ja se vauhti on vähän semmoista kyttäilyä. Joo. Meneekö se sitten silleen, että se on niinku tavallaan loppukiri taistelu, että onko siellä jotain semmosia, ketkä yrittää pelata siitä, koska ne on kokee olevansa vahvoilla semmoisessa niinku nopeassa kirissä? Joo, on sitäkin. Joo. Kyllä. No mitä sä koet itsestäsi? Onko sä enemmän kirijuoksija vai? Kyllä mulla on hyvä kiri, mutta kyllä mä oon silti niinku enemmän silleen, että se eka kierros saisi olla kuitenkin suht nopea. Et ei niin, että ne olisi ihan tasaiset ne kierrokset, vaikka siis sillehän se pitäisi juosta, mutta tässä vaiheessa vielä kun ei ole sitä kestoa, että mä jaksasin juosta 2 sekunnin kierrosta peräkkäin, niin mulla se on parempi, että se eka on vaikka just 6.2, 6.3, niin sit mä saan sen tokan tultua vielä kuitenkin hyvin, koska se kuitenkin hyytyy. Niin. Aivan. Se on niinku se mun. Meillä lähtee veto. Noniin. Sitten mennään. Joo, mennäänkö 3 vaikka? Joo, kuinka monta näitä tuli? 2. Ai nyt se onko pohjakramppaa. Liikaa oli paikoillaan. Joo. Sitten, valmiina. Yes. Mut se mikä eniten huomaa taas just, että niinku, mulla se alkaa kyllä se juoksuaskel hajoamaan siinä selkeästi. Että katsoo, että sulla menee niinku rennon näköisesti alusta loppuun asti niinku samalla tavalla ja itse huomaa, että se alkaa niinku tulee enemmän semmonen, se alkaa tippua se lantio vähän ja sit tuntuu, että ja sit vähän kangistuu ehkä selkä, että siitä tulee vähän semmoista pystyjuoksemista. Joo, just se niin. on ja sehän se on niinku mitä tavallaan munkin valmentaja aina mulle toitottaa se, että sä pystyt väsyneenä silti tuottaa laadukasta juoksua, niin se on se juttu. Et sit kun päästään sille levelille, niin sit tietää jo, että on niinku tosi hyvällä tasolla se juokseminen. Et se ei tavallaan näy musta. Et jos katsoo munkin noita, mitä mä oon kattonut kisoista videolla loppusuoraan, niin se näyttää tosi vahvalta. Et ei se näytä siltä, että mä oon ihan hapoilla, vaikka mä oon ihan hapoilla. Et se ei niinku se selkeä, totta kai vähän, vähän kangistua, vähän näkyy semmoista pystyy. Mutta tavallaan se lantio ei tipu ja siitä ei tule kuitenkaan semmoista niinku, tiedätkö, kauhomista. Että se pysyy kuitenkin semmoisen laadukkaana. Niin. Sitten 2 minuuttia. Uusi. Vähän hidastu, mutta ei se haittaa. Toka mennään sitten vähän kovempaa. Joo. Alkuista ajattelin, että ei tää nyt niin paha on, mutta se taas se vika 200. Taas se maaginen 200 raja, niin alkaa tuntua. Tuntuu, että tää on niin helppo vauhti, kun mulla on ollut nyt niin kovia tässä kesällä. Mulla on saattanut olla niinku 400 6-1, 6-2, sit vaan 2 minuutin palautus ja 500 kisavauhtia päälle. Okay. Eli 900 käytännössä niinku kisavauhdilla. Lyhyellä palautuksella. Ne on ollut niinku aivan hirveät ne treenit. Niin tää tuntuu silleen, no tämmöstä kivaa kruisailua. Mut sit muistaa, että niin, mulla on vielä 3x300 ja 4x200, et ei tässä nyt liikaa voi kuitenkaan lähteä. Et on ihan hyvä olla malttia vielä tässä. Mut se on taas, itse se on sinänsä helppoa, kun tulee vaan perässä ja tarvitse miettiä yhtään. Just näin. Siinä vaan saa keskittyä siihen, että juoksee vaan. Just se. Ja 400 on kuitenkin silleen mentaalisesti niin paljon helpompi. Eiks oo? Se on vain 1 kierros. Heti kun menee siitä pidemmän, se on jotenkin todella vaikeaa, vaikka ei se loppupeleissä joku 600 niin pitkään, mutta se on jännä. Se on niin helppo, kun sit sä tiedät, että maali on tossa. Et se on niinku 600 tuntuu, että siinä vaiheessa kun 200 sä olet vähän tuntea, että se juoksee, niin sulla on vielä se 400. Kierros, just näin. Just näin. 15 sekkaa. 1.
se kyllä hyvältä tunnu. Kun ei oo yhtään tottunut niinku happoihin. Se on raakaa. Niinku, siitä tulee vähän semmonen epäuskoinen olo, että pystyykö sitä juokseen ollenkaan, kun ei oo yhtään semmosia tehnyt. Niinku silloin kun enemmän crossfittiä treenannut, niin sä oot koko ajan siellä. Anaerobinen se alue siellä. Niin, siitä tulee niin tuttu olo siitä, että se on ihan kuuluu siihen tavallaan, että sä et oo treenannut. Se on se mukavuusalue, eiks vaan? Niin, sä vasta tiedät, että sä treenaat, kun sä oot siellä. Kyllä. Niin tossa niinku, just se tuntuu, että vähän niinku 200 kohdalla alkaa niinku kiristyä silleen tosi nopeasti. Joo. Ja kaikki paikat jäykistyy. Jep. Nyt mikä on kiva, että tosta lähtee se 100 metriä, sekin on oikeasti pitkä matka noissa vauhdeissa, että se kyllä helpottaa. Vaikka se vauhti on vähän nyt kovempi, mutta se helpottaa vähän. Joo. Ja niitäkin on sit vaan 3. Joo. Niin, no ei se enää ole, kun siitä tippuu pois se. Sit siinä ei ole enää oikeastaan kuin se 100 niinku semmoista. Se kuitenkin vähän niinku se eka 30 sekkaa tulee aina vähän niinku ilmaiseksi. Jep. Niin. Sit se on vaan tää loppusuora enää. Niin. Sen sun 200 kangistumisen jälkeen niin. saat, no niin, mut hei, enää loppusuora. Kyllä. Se on hyvä. Voitais lähteä ne 3 tuolta 3 paikalta, niin joo. Tulee maali tähän. Vähän aikaa vielä. Ai että. Mutta on tää kiva, tiiäks mullekin helpompi, kun että joku juoksee mun kaa, kun että tekisin nää yksin. Niin. On se niinku mentaalisesti. Mä kuulen sut koko ajan, mä sen, niin. pitää mennä. Pakko pitää vauhtia, ettei ei voi hidastaa siinä Kyllä. edes. 1. Paljon mukavempi. Nyt kuivuu jo suu. Oho. Monta näitä olikaan? 2 vielä. 2 vielä, joo. Tai 2 enää. Se pitää aina sanoa niin päin. Mä joskus olin reeneissä, että vielä 2, että oikeesti mun valmentava ei kun Laura, enää 2. Siitä lähtien mä aina enää 2. 1. Kyllä toi vastatuuli vähän verottaa tuossa lopussa. Mä huomaan, että se kyllä tulee vähän ottaa. Joo. Mutta otetaan reenin kannalta sekin, niin ei nyt jaksa lähteä muuttaa suuntaa aina. Ne 2 juostaa sit myötikseen. Joo. Otetaan tää tämmösenä vastustreeninä. Niin mä pääsen onneksi siellä kivasti. No sä pääset vähän tuulensuojassa. Joo. Mut pitäis varmaan juosta lähempänä, jos haluaa hyötyä siitä. Kyllä se periaatteessa kannattaisi olla ihan kiinni. Joo. Toki silleen, ettei tuu piikkarista, niin. mutta aivan. Mutta mekin tosi paljon treeneissä kyllä harjoitetaan sitä niinku kiinni juoksemista, koska sit taas kisassa sun kuuluisi olla ihan siinä aivan. peesissä, jossa haluat niinku olla iskupaikoilla niin sanotusti. Mut saat sä nyt vähän tuulisuojaa. Joo. Vaikeet ihan kiinni. Jos ei muuta, niin ainakin semmoisen niinku mentaalisen just näin. suojaa, että tietää, että tää on vähän iisimpi. Joo. Tää on kyllä aika raaka laji. Tossa sitä, vaikka se kestää alle minuutin, niin aika kauan siihen ehtii kelaa, että niinku, niin? miten tämmöstä jaksaisi reenata. Niin, monta kertaa viikossa. Mieti. Joo. Kovat nelkut tai vastaavat, niin ne on sit niitä niinku ihan hirveitä. Joo. Et niistä mä itekin mietin, että miksi mä teen tätä. Joo. Mut sitten sitä jotenkin aina selviää. Hei vika. Noniin. Vika ei lasketa edes, se menee aina. Aivan, se on niinku melkein jo tehty. Mennään.
Nyt mäkin jo vähän nojailen polviin. Sitähän ne sanoo, että periaatteessa ei pitäisi nojailla, pitäisi heti lähteä liikkeelle. Okei. Ettei ne hapot jymähdä. Niin se on aina kiva niissä kovissa reeneissä, kun sä oot aivan katki ja sä kaadut maahan. Sä haluat jäädä vaan makoille. Joku kaveri tulee sanoa, nyt ylös. Ne hapot on pahemmat, jos sä makaat siinä, sit sä oot ihan silleen, okei, mä yritän. Et, se kyllä oikeesti, totta kai mäkin aina vähän nojailen, mutta sit yrittää silleen heti lähteä vähän liikkeelle, kun tässä on vielä vetoja jäljellä, niin pakko saada vähän jalat freshiksi. Siis kun mä katsoin sitä treeniä ekan kerran, mä ajattelin, että ei tää niinku paha. Ja. Mut sit kun niitä tulee vaan lisää, niin se sit se alkaa pikkuhiljaa tuntua, että tavallaan nyt tää vika 300 tuntui sille oikeastaan yhtä pahalta se vika 200 metriä kuin siinä eka tokan 600 vika 200 metriä. Ja. Et tossa oli niinku kankeet heti ekoista askelista lähtien se vika. Se on, kyllä se määrä vaan alkaa niinku tuntua siellä, että se on siellä kropassa ja kyllä se painaa. Mut nyt mennään mun lemppareihdi kakkosiin, mä rakastan 200-sia. Mulla on tosi vähän niitä ohjelmassa, mut sit aina kun niitä on, niin mä oon silleen, yes. Ne on mullekin sellainen mentaalinen, kun se on niin lyhyt matka ja on aina, mä jaksan ne, vaikka mä olisin kuin hapoilla, mä jaksan aina juosta edes 1 200. Niin tiiäks, ne on mulle sellaisia, että mä en edes laske näitä tähän treeniin. No niin. Et treeni on tavallaan nyt tehty. Hyvä. Ja nyt on semmonen loppujäähdyttely. Joo. No mut se on kuitenkin, kun se on vähän niinku sprinttimatka, mutta ei oo kuitenkaan niinku ihan sprinttivauhti. Juuri näin. Se on kisavauhtia, mut sit vaan se 200, niin se tuntuu niinku helpolta. Niin. Joo. Se on varmaan kisaskin se eka 200 vähän semmoista niinku. Se menee niinku, että sä et edes tajuu sitä. Tavallaan, että se on niinku ilmanen. Se vaan tulee, koska sen ekan 200 aikana me just mennään siihen muodostelmaan, että tullaan omilta radoilta ja ryhmitytään yhdelle. Niin se on jo tavallaan, sitä ei lasketa. Sitten on enää 600 metriä maaliin. Aivan. Se on niinku. Mitä siinä sit kelailee se niinku seuraavat 200? No se eka 200 se on niinku toi. Sitten se toinen on ehkä semmonen, että nyt vaan niinku pidä tää vauhti, minkä sä oot saanut siinä, koska sä haluut, että se on mahdollisimman tasainen ja hyvä se eka kierros. Niin siinä tavallaan yrittää vaan peesaa. Jos mä en oo se, joka vetää, niin sit mä vaan niinku menen mahdollisimman lähelle kärkeä. Sitten se kolmas 200 on se kuoleman 200. Siinä niinku tuntuu, että se on se pahin, koska se vikahan tulee aina, kun sä niinku tiedät, että tää on viimeinen, nyt vaan loppupuristus. Et oikeastaan se menee vähän silleen, että eka menee, se on kuin ilmanen, toka koitat vaan pitää rytmin, kolmas koitat edelleen pitää rytmin, vaikka se hidastuu, ja sitten viimeinen all out. Silleen se aika lailla menee. Sitten siitä tietää, jos tokalla 200 alkaa hapottaa, niin sitten ollaan kyllä ongelmissa. Et siinä on vielä se kierrosmaali, niin sitten tietää, että ai hitto, tänään tulee raskas reissu. Mutta jotenkin sitä aina selviää. Niin, ja se on siis loppupeleissä kuitenkin niinku semmonen, se ei ole niin pitkä, 2 minuuttia. Jep. Se on suorituksen se semmonen, että 2 minuuttia sä nyt teet vähän niinku mitä vaan. Jep. Niin se on. Mut sit toki, kun sä joudut aina vetää siellä niinku ihan äärirajoille ja puhutaan niinku muutamista sekunneista, niin se, että kuinka lähellä sä saat sitä niinku absoluuttista maksimia itsestäsi irti, niin se on sitten ehkä se peli. Juju. Niin. 2, 1. Ja menossa. Vielä jaksaa. Joo. Vähän on semmonen tyhjä katse. Kyllä kroppa ihmeissä, että mitä se äijä oikein tekee. Joo. Ja niinku huomaa keuhkoissa tai että mennään niinku palle alkaa kramppaa, kun ei oo noin kovilla sykkeillä tehnyt paljon. Niin. Joo, ja kun tässä hapenotto on niin iso, niin olisi sulla niinku pakko vetää keuhkot täyteen, muuten loppuu nopea. Joo. Mut hyvin sulla menee, hei. Mähän sanoin, että kyllä sä tän klaaraat. Niin. Tän reeni. Kun oli vielä helppo reeni. Niin, tämähän oli helppo tänään. Niin. Et kyllä mä huomaan, että sykkeet palautuu tosi nopea näissä palautuksissa. Nyt jo 130.
No joo, ei mulla ole se enempää. Jep. Et. Kyllä se crossfittajan kunto on, kato Niin, siellä jossain se on. jossain se muhii. Niin. Parikymmentä sekkaa, sitten mennään. Joo. Viimeiset 2. Ei, mutta nää on kivoja. Se on kun eka satanen on kiihdyttely ja sitten se onkin jarruttelu se seuraava. Just näin. Se on vaan sitä rullaa, sit pidät vaan vauhdin ja rento. No niin yrittää itselleen sanoa. Just näin. 3, 2, 1. Takkasi. Kova! Hei! Yes. Hyvä! Ihan super! Ei vitsi, oli kiva vetää, kun olit mukana. Kyllä se joutui hommiin. Tai kyllä mä sen tiesinkin. Joo. Mutta oli tää niinku sanoin itsellekin kiva. Joo. Et saa tulla jatkossakin juoksee perässä. Oi vitsi. Joo, kyllä. Nyt kyllä vähän. Mut kyllä se oli silleen, sanotaan, että joutui ottaa silleen veto kerrallaan. Joo. Et, se on pakko. Niin. Muuten siinä niinku ekan jälkeen on silleen, että niin. Joo. Tässä. Ja jos sä rupeat siitä laskemaan, että kuinka monta mulla on vielä, niin ei. Jep. Kyllä se on itekin niinku aina reenissä veto kerrallaan vaan. Joo. Ei voi liikaa miettiä, mitä on tulossa vielä. Mutta on se raju laji. Ei vitsi. On tää. Ja silleen, niinku ehkä mitä mulle tosi paljon sanotaan, että just se, että miksi ihmeessä sä oot niinku vapaaehtoisesti aloittanut tän aikuisiellä. Niin onhan se hullua, mut sit jotenkin onhan se aika siistiä, tiiäksä. Et on todistanut itselle, että pystyy ja niinku myös kaikille muille silleen. Että vaikka ei tähtäisi mihinkään ihan kilpahuipulle, niin kyllä sä voit aina aloittaa jotain uutta ja niinku haastaa ittees. Kyllä, ja sit siitä tulee just normaalia. Vähän sama kuin nyt tää tuntuu vaikealta, kun et tehnyt, mutta huomaat se crossfitissä, kun enemmän teet, niin siitä tulee tuttua ja sit se ei enää olekaan niin paha. Se näyttää alkuun ihan mahdottomalta hullulta, mutta sit se pikkuhiljaa tulee sieltä ja huomaa, että ei se olekaan niin mahdotonta. Ja vaikka aina se tuntuu, ei sit yhtään se helpompaa tuu silleen. Mut kuitenkin. Joo. Kyllä ihmiskeho pystyy niinku mielettömiin juttuihin. Ja mieli, kun sä niinku asetat sun mielen siihen, niin tässäkin treenissä, tiedätkö, kyllähän sulki pitää olla fokus ja semmonen se mieli niinku mukana, että muuten olet luovuttanut heti. Et niinku ei tule paljon mitään, jos ei oo silleen niinku oikeasti fokus siinä, mitä tekee. Hyvä. Mut hei, kiitos. Kiitos treeneistä. Kiitos, oli kun tulit. Tosi hauska. Oli superhauskaa. Kokeilla ja tämmönen. Saat tulla jatkossakin. Niin. Vedettiin tämmönen kiva, helppo treeni. Helppo treeni. Joo. Ensi kerralla sit vaikka joku ihan kauhea. Ja laitetaan sut juoksee 800 täysiin. No niin. Joo, nyt ei niinku lähtis enää. Joo. Nyt ei tulis varmaan, en tiedä mitä menis, mutta en lähde kokeilemaan. Joo, otetaan se ensi kerralla. Ensi kerralla sitten. Hyvä. Kiitos jälleen kerran kaikille katsojille, että tulitte tsigaamaan, että mitä täällä oikein kärsitään. Ja nähdään sitten taas seuraavalla viikolla.